Morjesta vaan, nyt on koulut alkanut. Täällä Keravalla alkoi koulut 16. elokuuta. Mä toivon, että kaikilla teillä meni koulujen alku oikein kivuttomasti. Pakko myöntää, että onhan se ihan hemmetin ärsyttävää tulla lomalta, kun on päivät voi suurin piirtein tehdä mitä tykkää ja nukkua pitkään ja valvoa ja siis elää silleen niinku paljon vapaammin. Niin onhan se nyt hemmetin ärsyttävää mennä kouluun, kun pitää herätä aikaisin ja panostaa kokeisiin ja läksyihin ja kaikkea, mutta mun mielestä on silti jollain tasolla jees, että koulu alkoi. Saa semmoista tiettyä rytmiä päiviin, jotain fiksua tekemistä, jotain rutiineja, ettei päivät mene ihan miten sattuu, niin tommoset jutut on mun mielestä kyllä tosi hyvä siitä, että koulu alkaa. Mä oon ite jo valmiiksi alkanut stressaamaan siitä, että pitää nousta aamulla oikeesti 7:30 aikaan ja ei voi valvoa illalla ja kaikkea tommosta, niin se on ajatus siitä, että pitää herätä aikaisin, pitää lukea kokeisiin ja tehdä läksyjä ja kaikkea, niin se ajatus on alkanut ja nyt ahdistaa ja stressaamaan mua. Pitäisi nyt oikeesti oppia ottamaan rennommin. Se viime lukuvuosi, varsinkin kevät, oli ihan jäätävää stressausta mun kohdalla. Se on tosi ahdistavaa. Ja sitten se stressi, mikä siitä tulee, siitä ahdistuksesta, niin lisää sitten vielä stressiä niistä koulutöistä. Se on sellainen niin tavallaan oravan pyörä. Pitäisi vaan päästä tästä stressistä eroon ja oppia ottamaan vähän rennommin. Muutenkin 9-luokalla tulee nyt kaikkea, että kun haetaan lukioon keväällä ja kaikkea, niin täytyy oikeasti nyt tänä vuonna panostaa niihin kokeisiin tosi paljon, että saa hyvän keskiarvon ja pääsee sitten sinne opiskelupaikkaan minne haluaakin. Toivottavasti teille meni myös kesä oikein kivasti. Mulla meni. Tuli tehtyä paljon juttuja, mistä itse tykkää ja oli kaikin puolin oikein mukava kesä. Kertokaa ihmeessä kommentteihin, mille luokalle te menitte. Miten teillä sui koulujen alku? Stressaako teitä? Millä fiiliksillä ylipäänsä menette kouluun kesän jälkeen? Ja mille luokalle te menitte? Ja kertokaa toki ihmeessä myös, että miten teidän kesä suju. Mitä te teitte ja oliko hyvä loma? Kuten varmasti huomasitte ja kuten mä kerroinkin, mulla on kesällä ollut aika paljon epäaktiivisuutta näiden videoiden kanssa, kun on tullut vaadittua rennosti. Mutta nyt kun koulu on alkanut, niin nyt toivottavasti pääsisi takaisin siihen, että viikossa tulisi aina uusi vlogi. Kuitenkin siitä kun käy koulussa, näkee kavereita ja käy harrastuksessa kaikkea, niin kyllä siitä siis saa oikeasti paljon useammin ja mielenkiintoisempaa ja erilaista videomateriaalia kuin siitä, että vaan hengailee himassa, niin pyritään pääsemään nyt takaisin pikkuhiljaa siihen viikoittaiseen videoiden uploadaustahtiin. Huomenna olisi tarkoitus mennä käymään verkkokauppa.comissa. Se, että nyt kuvailee kännykällä ja muuten 4K-matskua niin, ja muutenkin editoidessa, niin toi 8 GB RAMia alkaa tulemaan vastaan. Se on välillä aiheuttanut editoissa ongelmia, joten tarkoitus olisi päivitellä RAM-muisti 16 GB, niin mä käyn ostamassa toisen 8 GB kamman tonne mun koneeseen huomenna verkkokaupasta. Oikein hyvää huomenta. Kello on erittäin vähän, alle 7:30 vasta ja metsi vaan kävelee Helsingin keskustassa. Olin niin pirun innoissani niistä rammuista, että en malttanut odottaa, vaan oli ihan pakko tulla ennen koulun alkua niin täältä verkkokaupasta hakemaan. Muutenkin jos mä jotain pakettia odotan, varsinkin jos on kyseessä oikeasti tekniikka, niin mä odotan sitä aivan hullun lailla ja sit kaikki tämmöiset muutkin tekniikkajoudut, jos mä voin käydä ostamaan jostain, niin mä menen sinne mitä kummallisimmissa ajoissa, kuten nyt. Tänään on koulupäivä ja oli ihan pakko herätä ennen 6, jotta mä vaan kerkeen hakemaan muistit ennen koulun alkua, vaikka mä niitä vielä edes pääse asentamaan. Mutta tänään oli oikein nätti auringon nousu. Kello on niin vähän, että toi verkkokaupan myymälä ei ole sitten vielä auki, vaan meidän täytyy käydä siellä 24H-kioskissa. Ja jos verkkokaupassa hakemassa ne RAM-muistit ja sitten ei muuta kuin koulupäivä. Morjesta! Te oottekin jo täällä. Koulupäivä on nyt pulkassa. Ei ollut mitään sen ihmeellisempää oikeastaan tänään. Melko pitkä päivä 9-3, ei paljon 12 tunteja, eli suhteellisen raskasta juttua, mutta nyt se on takana. Ja seuraavaksi olisi tarkoitus alkaa kikkailemaan näiden kanssa. Eli tosiaan tää on 16 gigan kitti. Mulla oli tarkoitus ensin niin, että mä ostasin vaan toisen 8 gigakamman lisäksi tonne koneeseen, kun siellä on jo yksi. Mut sit mä luin, että ne jotenkin välttämättä toimis kunnolla yhdessä tai että jos siinä voi ilmetä muita ongelmia tai jotain muuta tommoista ikävää, mitä mä en tosiaankaan halua mun koneeseen, niin mä sit ajattelin, että mä ostan 2 ihan samanlaista samassa kittipaketissa, niin ei tuu sit ainakaan minkäänlaisia yhteensopivuusongelmia tai muuta. Tosiaan se huomaa, että editoidessa aina välillä niin on alkanut jäämään se 8 gigaa välillä vähän ehkä jalkoihin ja muutenkin jos on paljon applikaatiota auki koneella ja tekee kaikkea, niin huomaa, että se 8 gigaa alkaa välillä tulemaan vähän vastaan. Mutta nyt 16 pitäisi kyllä olla tosi paljon. Myöskin editoidessa ja sitten kun on niitä 4K-klippejä välillä ja kaikkea, niin se menee tosi raskaaksi, niin tästä
16 gigan ramista nyt pitäisi olla paljon apua siinä. Eiköhän ihan tästä nyt ruveta asentelemaan niitä. No niin, muistit on saatu asennettua. BIOSista piti vähän säätää juttuja, eli siis miten se toimii ja sitten on kaikki CL, eli ne viiveet, mihin kohtaan ne haluaa asettaa ja tommosta, ja nyt kaikki näyttää toimivan. Niin on tosiaan se, että kun tää on mini ITX kotelo vissiinkin ja se on todella pieni, niin se on myös ihan jäätävän ahdas sisältä ja oli tosi vaikea saada ne rammuistettua sinne paikalle ja vähän aikaa jouduin taistelemaan, mutta vielä ei ole tullut testailtua ollenkaan, että kuinka paljon parempi se on olla 16 gigaa. Mutta esimerkiksi tää video niin tullaan editoimaan sitä sillä 16 gigalla ja mä varmaan tulevissa vlogeissa vähän kerron, että miten se on vaikuttanut ja onko vaikuttanut huomattavasti siihen editointiin ja ohjelmien toimivuuteen ja tommosiin juttuihin. Ja hei, oli muuten vörttiä voittaa Koriksessa puolen kentän heittokisa nimittäin. Nimittäin täällä on meitsin palkinto. Siis kunnon oikeesti diabetes-kokoelma on tässä. Kyllä nyt lähtee semmoset pärinät, ettei mitään järkeä. Tämmönen video tänään. Kyllä siis vitsi toi kesä meni taas nopeasti jälleen kerran. Se vaan niinku vilahti johonkin. Mut onneksi oli hyvä loma. Muutenkin se, että päivät nyt lyhenee tosi vauhdikkaasti ja aamulla on hämärää kun lähtee kouluun ja illalla on hämärää kun tulee koulusta ja muutenkin tulee pimeä tosi aikaisin, niin mun mielestä se on jotenkin tosi ankeeta, mutta siihen vaan pitää tottua. Lähiaikoina on ajatellut taas duunailla jonkinnäköistä My Day-videota. Kertokaa jos haluaisitte jotain sen tyyppistä ehkä nähdä. Kiitos että katsoit videon. Me nähdään taas ensi videon parissa ja se on moro!